Kun vuosi lähestyi loppuaan, mietin, että olisi kiva asettaa juoksuun liittyvä uuden vuoden tavoite. Mun isä ehdotti, että voisin juosta puolimaratonin. Mä en eka uskonut, että pystyisin siihen. Iskä kuitenkin kannusti ja teki mulle treeniohjelman. Mä otin haasteen vastaan ja aloin treenata säännöllisesti. Kun me pidetään kiinni jostain tietystä treeniohjelmasta, sitä voi verrata Jumalan käskyjen pitämiseen. Treenaamalla juoksua me valmistetaan meidän kehoa jotain urheilusuoritusta varten. Pitämällä käskyt me tullaan paremmiksi ihmisiksi ja valmistaudutaan kohtaamaan Jumala tämän elämän jälkeen. Joskus treeniohjelmat tuntuu rajoittavilta, mutta niiden tarkoitus ei ole tehdä meidän elämästä kurjaa. Niiden tarkoitus on auttaa meitä tulemaan mahdollisimman hyviksi juoksijoiksi ja kehittymään. Treenaaminen ei ollut helppoa aina. Eikö mulle ollut koko ajan itsestäänselvyys, että mä jatkan sitä. Esimerkiksi keväällä mulla oli 2 viikkoa kestävä flunssa, joka hidasti mun kehitystä. Myös kesällä mulla oli vaikeita hetkiä, jolloin välillä mietin, pitäisikö unohtaa koko tavoite. Ja elämässä meille tulee varmasti samanlaisia hetkiä, että me tehdään virheitä tai tulee niin vaikeita päätöksiä, että tekisi mieli luovuttaa. Tärkeintä on kuitenkin, ettei me lannistuta pienistä vastoinkäymisistä, eikä me ajatella virheitä epäonnistumisina. Tämän vuoden elokuussa mä vihdoin tein sen. Mä juoksin puolimaratonin. Se oli tosi mahtava tunne. Tuntui, että olin voittanut itseni ja näyttänyt, että pystyn tekemään mitä vain. Iskä juoksi koko ajan mun vierellä. Ja matkan varrella oli kiva nähdä tuttuja ihmisiä, jotka oli kannustamassa mua. Ja se on yksi parhaista asioista elämässä myös, että me voidaan kulkea yhdessä meille tärkeiden ihmisten kanssa. Meille on annettu ihmisiä, jotka kannustaa meitä ja kulkee meidän vierellä. Kun me työskennellään meille tärkeiden tavoitteiden eteen, se on palkitsevaa. Palkitsevaa tulee olemaan myös se, kun me tän elämän jälkeen päästään takaisin taivaan Isän luo. Se tulee olemaan ilon ja riemun päivä.